Uusi ystävä. Karhu asui isossa pimeässä metsässä. Hänellä oli lämmin ja kaunis talo, ja koko metsä oli hänen käytössään, mutta hänen elämässään ei ollut ollenkaan iloa, koska hän oli ihan yksin. Ketään ei ollut lähelläkään. Hänen ainoa tehtävä oli kerätä sieniä ja marjoja talvea varten. Kerran hän meni marjaan. Hän poimi marjoja ja lauleskeli lempilauluaan. Kun karhu lopetti laulamisen, hän kuuli omituisen äänen. Hän lähti varovasti sinne, mistä ääni kuului. Hetken jälkeen hän näki isolla kivellä istuvan pojan. Poika itki, koska oli eksyksissä ja ei osannut tietä takaisin kotiin. Karhu osaisi viedä pojan hänen kotiinsa, mutta hän ajatteli, että pojasta voisi tulla hänelle hyvä kaveri, ja hän päätti pyytää pojan omaan kotiinsa, metsään. Poika suostui lähtemään karhun luo, koska hänellä ei ollut muita vaihtoehtoja. He kävelivät pitkän matkan ja saapuivat paikalle. Poika oli iloinen, että pääsee lämmittelemään, mutta hänellä oli myös kovin nälkä. Karhu sanoi pojalle, että mene etsimään ruokaa. Hän ei tiennyt, mitä lapset syövät, ja meni katsomaan ihmisten kylään, mitä ihmiset syövät. Hän kurkisti yhden talon ikkunaan. Hän näki siellä miehen ja naisen. He olivat surullisia ja nainen itki. Karhu ymmärsi, että he ovat pojan vanhemmat. Hän ymmärsi myös, että hänen on pakko palauttaa lapsi vanhemmille. Hän juoksi kotiin, mutta oman talon luona näki suden. Se yritti päästä talon sisään ja viedä pojan tai syödä sen. Karhu päätti puolustaa lasta. Hän hyökkäsi suden kimppuun. He taistelivat ja karhu voitti. Suden oli pakko lähteä pois. Karhu vei pojan vanhempien luokse. Kaikki olivat onnellisia. Poika, kun pääsi kotiin. Hänen vanhempansa, kun saivat pojan takaisin. Karhu, kun sai uusia ystäviä. Sen jälkeen hän usein leikki pojan kanssa metsässä ja hänen elämänsä ei ollut yhtään yksinäinen.